standpoint. Matola sitten kultakamppailun toinen 2-minuuttinen käyntiin. Passiivisuus huomautusta siellä esitetään ukrainalaiselle, se meni myös läpi ja venäläisjohdossa. Tässä mennään 4-2, Ustimov johtaa punaisissa painilla venäläinen. Ja niska leikille pyrkii koko ajan vahvasti Ustimov menevään, mutta ei ainakaan vielä uskaltaa lähteä heittämään ensimmäisellä 2-minuuttisella. Tuo niskalenki kyllä jo tehosi, joten tuolta niskasta venäläinen kyllä osaa heittää. Pronssikamppailu valko-venäläistuuletuksi. On the mat day, voittaja, winner, Mihail Pesun, Valko-Venäjä, Belarus. Ja Aamatolla jatketaan sitten jälleen palkintojen jakojen jälkeen.
Ja kolmosta näyttää siinä keskimmätolla venäläismies, taisi olla kolmas maailmanmestaruus. Voittaja, winner on the mat B and world champion, Sergei Ustimov, Venäjä, Rossiya. Samaan aikaan C-matolla päättyi ottelu on the mat C, voittaja, winner Markus Kasler, Itävalta.